Niin, tässä Rammu valmistautuu uudella intruderilla kunniakierrokselle. Saapa nähdä käynnistyykö kone. Mies näkyy olevan jo käynnissä. Tai ainakin kännissä tai miten se on. Ja Intikka lähtee eka polkaisulla käyntiin. Miehekästä menoa. Siellä tyylikäs kääntyminen. Ja sieltä intruder kiihdyttää, kuskia viihdyttää. Ja turvallisesti kotipesälle. Niin kuin intruder aina. Tuo miehen koti. Pientä tuuletusta. Intruderi pannaan talliin tuonne toiseen Intikan jemmaan. Ja kunniakierros hoidettu hienosti.